Morjens pitkästä aikaa. Talavi ollut helekkarin kylmä tammikuu ja helmikuu, niin ei ole tarennut tallissa istuskella edes valopetrolin voimalla. Mutta nyt kun on lauhtunut nollaan, niin tehdäänpäs nyt yksi video. Eli tästä tuli taas viimeksi video tästä Optimuksen 111B-keittimestä. Niin sain tämmösen neuvostoliittolaisen version. Ja tämä on kopio Optimuksen 8R-keittimestä. Ja koko erohan on melkoinen. Tuosta kun oikein zoomataan, niin se on, ei nyt ihan puolta ole, mutta 2/3 kooltaan. Painossa tietenkin tulee säästöä ja sitten kun se pannaan tuohon päälle, niin on siinä aika paljon eroa. Tätä voisi sanoa, että tämä on retkikeitin ja tämä aito Optimus on semmoinen tukikohtakeitin. No, tämä kun on Venäjällä tehty, tai siis Neuvostoliitossa tehty, niin tämän nimi ei ole tietenkään Optimus. Tämän nimi on luonnollisesti Primus. Ja tätä on semmoisella nimellä myyty kuin Primus Turistitski, ja lyhenne on ollut PT1. Ja katsotaanpas mitä tämä vekoti on syönyt. Ihan on kyllä yksi yhteen varmaan sen R8 kanssa. Mulla semmoista ei ole, mutta näin kuvittelisin. Ja yllättävän hyvää työtä on. Kansi auki. Täältä löytyy ihan samalla tavalla kuin tässä isommassakin keittimessä polttoainesäiliö ja poltin. Polttoainesäiliö ja poltin. Tätä ei ole käytetty montaakaan kertaa. Tämä on niin kuin lähes alkuperäisessä kunnossa. Ainut, että tästä puuttuu, tässä on mukana tullut pikkuinen suppilo, sitten varaosa suutin, ohjekirjan ja pahvilaatikko. Semmoinen tämä on ollut alun perin. Ja niitä ei ollut, mutta tänne, niin kuin kaikesta näkee silloin kun ostin, että tätä ei ole montaa kertaa käytetty. Ja tämä toimii bensiinillä, ei sotketa valopetroille tähän eikä mitään. Ja siirrytäänpä isoveljiä tuonne päin. Ja toimintaperiaate on sama kuin tuossakin, eli tuosta napsautetaan lunkku auki. Laitetaan työkalu tuonne, venttiiliavain. Esilämmitetään sinoolilla. Sitten kun se on tarpeeksi lämmin, niin sitten aukaistaan venttiiliä ja bensa höyrystyy tästä säiliöstä ja menee ja pallaa tuo. Yksinkertaista. Katsotaanpas huolto ja purkaminen. Eli tästä vaan vetästään. Nyt on tietenkin yhdellä kädellä hirmu hankala, mutta tämä lähtee koko vehe tästä kehästä irti. Tulipelti. Tämä on sitä varten, että kun liekki pallaa tuossa, niin se ei kuumenna tätä. Kuumenee kyllä silti. Ja nyt tuolla avaimella, joka on tuolla kotelossa, niin sillä saa tuosta polttimon irti ja suutin näkyy tuolla, niin saa suuttimen irti. Suutin neulaa ei ole suuttimen puhistusta varten, mutta tästä vivusta kun vääntää ääriasentoon, niin se puhistaa. Siellä on pikkuinen neula, joka nousee ja puhistaa sen. Hyvin yksinkertainen kuppi on tuossa esilämmitystä varten. Voi lämmittää sinolilla, mikä on se turvallisempi tapa. Tai sitten aukaisee tuota venttiiliä, niin täältä painovoimaisesti bensaa valluu vähän tuosta suuttimesta ja sillä voi sytyttää. Mikä tässä nyt on ero tuohon toiseen, tuohon Optimukseen? Tässä ei ole ollenkaan tuota mäntää. Tähän ei pumpata painetta. Eli isoveljessä on mäntä. Samanlainen turvakorkki on, eli jos tuohon tulee liikaa painetta, niin se tuosta korkin välistä tuosta päästään sen paineen irti, niin tässä on ihan samanlainen. Ja tällä on kyllä mielenkiintoinen lempinimi ollut Neuvostoliitossa. Smert Turistitski, eli turistin surma. Ja ihan tarkkaan nyt en tiedä mihin sillä viitataan, mutta tässä kun yhtenä päivänä poltteli, niin kyllä tämä jonkun verran lämpesi tämä, vaikka tässä oli tämä lämpösuoja paikallaan, niin olisiko se siinä, että kun se tarpeeksi lämpenee, niin tästä varoventtilistä alkaa sitten se kaasuutunut bensa purkautumaan, ja tässä kun tuli, pallaa ihan vieressä, niin nappaako se tuleen? En tiedä. Voisi kuvitella, että siinä on se. Miksi se lempinimi on siitä tullut?
No, alentapas sytyttelemään tätä sitten. No niin, sytytys tapahtuu samalla tavalla kuin monessa muissakin, eli tänne kaajan sinoolia. Perille tulee veikä. Huonosti meni. Vähän tuli tikkoon tuosta sinoolia ja sytytetäänpä se. On kyllä ollut paska talvi. Ei ole tarennut kyllä autotallissa olla tänä talvena. Värkkäilemässä näiden vehkeiden kanssa. On säästynyt valopetrolia. Siinäpä se lämpenee. Ja sitten justiinsa ennen kuin alkaa tuo sininen liikki hiipumaan, niin sitten aukaistaan venttiili. Nyt on hyvä varmistaa, että kaikki nämä on kiinni. Näitä on tehty jostakin 60-luvun lopusta, 90-luvun alakuun. Löytyi jotakin 93 vuosimallia ulkomaanfoorumilta, milloin näitä olisi vielä tehty. Ja paljon on laatueroja. Noissa suuttimissa tuntuu olevan isoja eroja, että kun joku testailee keittoaikoja, niin menee 15 minuuttia litrassa ja toisilla se kiehuu 6 minuutissa. Ja kaiken näköisessä työlaadussa on eroja, mutta minusta tämä nyt kyllä näyttää ja tuntuu niin kuin, tämä on vähiten venäläinen perseen suristin tämä laite. Tämä on hyvä laatuinen ja minusta tämä on toiminut hyvin, että tuosta pikkusen boksia piti kiristää, kun se siitä alkoi liekkiä polttamaan, kun ensimmäisiä kertoja poltteli, että yllättävän laadukas niin viimeistelyltä ja muutenkin tuo poltin. Ja pannaanpa pikkusen tuosta valoa pienemmälle, näkyy tuo sininen liekki, että milloin se alkaa hiipumaan, niin tietää sitten löysätä tästä haniikasta. Tätä vettä on vähän kuin ritisee tuon. Siinä oli tuossa. Ja melkoista tohinahan tämä pitää. Tässä on teho. Vähän hankala löytää tarkkaa tehoa, mutta litra vettä kiehuu jossakin 6,5 minuutissa. Ja tuommoisella isommallahan se kiehuu jossakin 3,5 minuutissa. Eli tämä on suunnilleen puolet tuosta ison tehosta, että olisiko se joku 1,5 kilowatin luokkaa, mitä niitä netistä löytyy. Nyt minä aukasin vähän venttiiliä, niin pikkuhiljaa se alkaa kaasuuntumaan. Ehkä vähän huonosti tuli sinolia laitettua siihen. No hyvinhän se syttää. Samanlainen suihkumoottori kuin kaikki muutkin nuo keittimet, että korvatulpat saapi olla kyllä kun tätä polttelee. Näitäkin taitaa olla sillä hiljaisella polttimolla niin kuin noita isompiakin versioita olemassa, että pystyy jopa keskustelemaan ihan normaalilla äänellä kun tätä polttelee. Nyt on glögisesonkin ohi, niin ei oikein mitään mitä lämmittää tuossa, niin enpä nyt ala säveltelemäänkään. Katellaan tuota liekkiä tuossa kun se pallaa ja ihailla ja kuunnellaan tohinoja. Täältähän se näyttää. Neuvostoliittolainen turistin surma, Primus Turistitski.